No joo, terve vaan. Ja nyt olisi luvassa ensimmäistä videoa. Ja tässä videossa katsottais vähän tätä Sierraa, jonka mä oon hetki sitten hommannut. Tää on mun ensimmäinen auto, jolla mä sit niinku tuun ajamaan. Et on mulla tätä ennen ollut auto, Fiat Punto, josta mä en sitten oo ikinä tehnyt videoa, mutta se oli semmonen peltoauto, joka sai vähän rajun kohtalon sitten, mutta kumminkin palveli aivan helvetin hyvin. Ja tää olisi nyt sitten semmonen ensiauto, jolla me sitten tulisi ajelemaan, sit kun se kortin sais. Et tosiaan vielä ei oo korttia, mutta tässä muutaman kuukauden päästä niin senkin voi kyllä suorittaa sitten. Mutta joo, nyt vois vähän esitellä tätä Sierraa. Ja niin täällä on oikein kattoikkuna, aukeava malli. Pitää ottaa täältä avaimet. Siitä niin komia avain. Ja tää on aina vähän 50-50. Tää, että rupeeko tää vetää semmoista rallia edes takas, auki kiinni, tää keskuslukitus, koska tää on tätä mahtavaa ysärisuunnittelua. Tää keskuslukitus, niin mä näytän vielä, että kuinka se toimii, mutta tästä kun väännetään avainta, niin joko menee hyvin tai ei. Joo, näin juuri. Eli se alkaa menee tuollaista rallia niinku kuulitte. En tiedä mikä siinä on, mutta vähän jotain vaikeuksia. Vaikeuksia on noitten ton keskuslukituksen kanssa. Kun siis sehän toimii silleen, että joo, nyt se on auki, kun täällähän ei ole sellaista niinku tappia missään. Niin se menee lukkoon silleen, että painaa tosta. Nyt se on lukossa. Ja se menee kaikkialla auki. Menee kaikkialla siis kiinni. Ja sitten kun vääntää ulos, niin se menee auki. Sitten se voi aukasta. En tiedä, näin kun sen tekee, niin se toimii ihan hyvin, mutta voi olla, että niissä lukoissa on jotain häikkää, kun ne on varmasti aika vanhat, niin nekin pitäisi muuten vaihtaa tässä joku päivä. Mä oon jo ton virtalukon vaihtanut ja takakontin lukon vaihtanut. Ne oli aivan surkeassa kunnossa. Mä ostin sellaisen lukkosetin. Piti Taiwanista asti hakea semmonen. Joo, haettiin Taiwanista tosta. Ei. Piti tilata eBaystä löytyi. Joo, no tällaiselta tää näyttäisi sisältä. Tämmönen aika siistin kuntoinen. Tommonen aika jännä mittaristo, että no mun mielestä ton ihmeen reunuksen tai tää valkoinen asia mikä täällä on, niin mun mielestä sen ei kuuluisi olla valkoinen. Se kuuluisi olla musta ja Ford-logo ei varmaan pitäisi olla tuolla, että on joku itse tehty entiseltä omistajalta joku tollanen. On tämmönen hieno ratti, jos semmonen jossa on 200 haaraa näin, vaan ihan 4. Tää on tosi hieno, mä tykkään. Ja joku ralliratti ois kyllä kova, mutta sen kai kyllä mitään kiirettä. Mutta ennen kuin mennään yhtään pidemmälle, niin ei muuten, mä otan kyllä avaimen tuolta. Mä haluan jäädä tänne ulkopuolelle. Niin, täällä olisi tällainen. Huurteinen. Tää on kylläkin sugar free, mutta päätin, että testataan tällaista, kun mä en oo ennen testannut. Pistetään maisteluun. Matchaa Sierran värinkin. Oho. No joo. Ihan jees. Tosi laimeen makunen. Kyllä voisin nostaa uudestaan. Perusejässä on kumminkin parempaa. Ja täällä on 5-vaihteinen loota. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja sitten on myös pakki. Ja tosi hyvän tuntuiset vaihteet. Ei oo mikään soppakauha todellakaan. On tosi tämmönen mekaaninen. Ja käsijarrukin on oikein hyvä. Ja sähkölasit edessä. Se on aika kiva. Tai no en mä tiedä, se ei kyllä haittais vaikka ne olisikin veiviikkunat. Niin
tulisi niittenkaan mitään ongelmia sitten. Ja se pitää olla aina auto käynnissä, jos haluaa nää auki tai virrat päällä. Totta kai takana on sitten ihan veivi-ikkunat. Tääkin on lisävaruste, niin jos meinaa myydä vielä joskus, niin tuo arvo ihan varmasti. Sitten täältä löytyy kans muutamia lisävarusteita. Tää on vähän tämmönen jälkiasennettu lisävaruste. Tää on lisävaloille. Mulla nyt tässä ei ole lisävaloja, mutta sinne menee valmiiksi piuhat ja tästä saa ne sitten päälle. Sitten on tietysti sumuvalo taakse. Tähän olisi ollut sumuvalo eteen. Se olisi niinku lisävaruste, mutta mulla nyt tietysti ei ole sitä. Mutta lisävalo taakse, takalasin lämmitys. Sitten on tuulilasin lämmitys. Tuulilasin lämmitys, näin vanhassa autossa. En tiedä näkyykö, mutta siellä on tällaisia pieniä ihmeen lankoja, tommosia vastuksia, jotka sitten niinku lämmittää etulasia. Et kun on takalasin lämmitys, niin on myös etulasin lämmitys. Näin vanhassa autossa, vuodelta 91. Aika crazy. Ja mitä mä nyt oon kattonut, niin kovin monessa nettiautosierrassa niin ei oo tota varustetta. Mä en tosin tiedä toimiiko toi. Ois ihan kiva sitten joskus testaa. Ja penkin lämmittimet tässä on myös. Kuskinoma ainakin toimii. Mun mielestä apukuskin puoli ei toimi valitettavasti. Töötti löytyy täältä. Tuo ei toimi, tuo töötti. Ja airbagia tietysti ei ole. Ja stögis, aika massiivinen. Kyllä käsi mahtuu sinne heittämällä. Tosi tämmönen hyvän tuntunen. Sitten tää on tämmöstä extra tilaa. Täällä on tämmönen oikea tämmönen halpa Kiinan mankka, oikee tällainen. Oi. Se on Manta. Ja sitten täältä löytyy digitaalinen kello. Vau, se pitää ajan. Totta kai kello nyt ei ole noin paljon. Mä en ole sitä jaksanut säätää oikeaan aikaan, kun akun kenkiä on ottanut irti, kun mä oon virtalukon kanssa sählännyt ja jotain johtoja tuolla moottoritilassa kattellut. Ja vitsi, mulla on likainen linssi. No niin nyt on vähän parempi. Ja sitten tämä kytkin täällä. Toi on vähän hämärä, kun mä kävin tätä katsomassa silloin, mikä juttu. Koska siis tää on nimittäin laturin herätevirta. Ja nyt kun on auto sammuksissa, ja sä laitat ton päälle, niin tulee tommonen valo, joka merkitsee sen, että tulee herätevirtaa laturille. Se totta kai sammuu sit, kun auto käynnistyy, joka on aika outoa, että kuinka se on niinku kytketty tolleen. Mä en ainakaan itse tiedä, kuinka sen saa tolleen kytketty, että sammuksissa se palaa, sit kun auto käynnistää, niin se sammuu. Et se on vaan tommonen niinku merkkivalo, että se ei pala koko aikaa, onneksi. Tää on sitten tällainen kasettien säilytyslokero. Tonne on saanut paljon kasetteja. Ja tänne käsinojaankin, aukeen nyt. Tuollakin on tommonen kasettiholderi. Sitten sen saa irti. Sieltä löytyy lisää tilaa. Tuohon saa jotain kolikoita sun muita. Ja joo. On tosi jykevä. Ja täällä on säilytystilaa sitten tuolla ja tosi jämäkät ovet. Täälläkin on itse asiassa tämmönen säilytyslokero. Täällä näin. Täällä olisi tällainen hieno Fortin logo, pitäisi laittaa sinne taakse, kun sieltä on tippunut se alkuperäinen. Ja joo, valot löytyy kans täältä. Ne on vähän hämärä ratkaisu. Tosi simppelit viikset. Ja täältä löytyy lämpöä ja kylmää ja sitten on puhallus off, sitten on jalkatilapuhallus ja sitten on tonne tuulilasipuhallus. Sitten jos se on pois päältä ja laittaa täältä vaan puhallusta, niin sitten se tulee noista räppänöistä. Kyllä se muutenkin tulee räppänöistä, vaikka tää olisi missä tahansa asennossa. En tiedä, vähän hämärä toi puhallinsysteemi. Ja hätävilkut on täällä. Ja sitten katsotaan ylös, niin täältähän löytyy tämmönen komia esine. Avattava ja suljettava kattoikkuna. Ja sen saa tämmöiseen amiskulmaan ja sitten sen saa totta kai kiinni näin. Sitten sen voi aukasta kokonaan. Tää on tämmönen veivattava malli, joka on mun mielestä aika
aika kiva systeemi, että se ei ole mikään sähköinen, koska sen kanssa luultavasti tulisi ongelmia. Sieltä voi vaan katsoa pihalle maailman menoja. Ja täällä on varmasti kiva sitten kruisailla siinä kesällä näin ja kattolukku auki ja ikkunat auki ja kuunnella musiikkia ja ai että. Ja paljon on säilytyslokeroita. Tuolla on yksi, siinä on yksi. Täällä on tämmönen avattava, sitten on molemmissa ovissa. Täällä ratin allakin on tämmönen kotelo. En tiedä onko se kyllä tarkoitettu mihinkään säilyttämiseen, mutta siellä on kumminkin tommonen kotelo. Ja stökikseenkin voi pistää jotain. Ja sitten on tämmönen kauhea kaukalo tuossa. Ja hanskalokero, josta joka ei pysy kiinni. Se on tommosella sokalla pistetty siitä kiinni, että se pysyisi. Beltamalaiset etukaiuttimet justiin hommasin tähän. Ihan soi hyvin, kuulostaa ihan järkevältä. Oli ainakin paremmat kuin ne Jeesuksen vanhat kaiuttimet edessä, niin noi on oikein hyvät. Ja takana on sitten joku ihan jees kaijarit. Mutta joo, mitäs muuta nyt tästä oikeastaan sitten, ei vissiin mitään muuta. Sitten voidaan katsoa vaikka takaluukkua. Siihen on 2 tapaa, kuinka se voi aukasta. Joko avaimella työntää siihen lukkoon ja aukaisee, tai sitten täältä vetää ylös. Kontti nousee. Tai aukee. Täältä näin vaan nostaa. Niin kontti aukee. Ja täältä paljastuu tämmönen tosi iso kontti, jossa on oikein hyvin tilaa mahduttaa tällainen 15 supparille tämmönen laatikko. Ja sinne jää tonne taakse vielä tilaa sille itse elementille. Mulla on se elementti tuolla varastossa, niin että se on siellä lämpimässä sitten säilyy paremmin kuin täällä ulkona aina on yöllä vähän kosteita. Niin se on hyvä, että se on siellä, kun ei tule vielä käyttöön. Tänne tulee valmiiksi kaikki piuhakki. Eli tämähän on just täydellistä. Ja vanha omistaja on pistänyt joku tällaiset vaimennusbitumimatot vai mitkä noin onkaan. Niin tuohon noin. Eli very nice. Kontti menee tosi vaivattomasti kiinni. Siinä ei niinku tarvitse käyttää paljon voimaa. Sitten takapenkki. Ja tää ovi. Tää on aivan helvetin hyvän kuulonen. Oho. En tiedä kuuluuko kameralle, mutta aivan hemmetin hyvän kuulonen ovi. Ja sitten kun mennään tänne takapenkille, ovi kiinni, niin täällä on oikein paljon tilaa. Tää penkki on niin takana kuin voi olla. Ja mä oon joku 182 ehkä senttiä pitkä. Ja tää on niin takana kuin voi, se on mun ajo-asennossa ja mä pystyn täällä ihan vaivatta olemaan. Paljon on vielä tilaa ja tää on aika iso tila tää takapenkki. Että täällä on ei oo päänojia täällä ollenkaan, mutta tää on tosi korkea. Tää on tosi korkea tää noja, että niitä ei oikeastaan niinku tarvi niitä niskatukia ollenkaan. Ja täällä on myös sama juttu, että sä ovet lukkoon noin, mutta se on tietysti kun takapenkin kahvat pistää tälleen lukkoon, niin se ei niinku aiheuta sitä, että kaikki menisi lukkoon. Et se vaan tapahtuu noista etuovien kahvoista se, että keskuslukitus pistää kaikki kiinni. Stökis löytyy täältäkin. Ihan varmasti on käytetty, siltä vähän näyttää. Täällä puolella kans sama homma. Ihan varmasti käytetty. Veivi-ikkunat. Ja toi on niin auki kuin sen saa. Niinku tämä. Haloo. Tää on niinku ihan yliärsyttävä. Näin paljon jää tätä ikkunaa tähän. Se on oltava sit noin. Mutta mitä se nyt mua haittaa, kun mä tuun varmasti olen siellä kuskin paikalla eniten. Saa aika rennosti vaan veivaa näin. Ikkuna aukeaa. Tosi hyvän tuntuiset. Keskipenkki oikein tämmönen muhkea selkänoja. Tässä ei ole mitään sellaista keskikonsolia sit, joka tulisi tähän väliin. Ja takana on tämmöiset refleksiputket. Vanha omistaja tehnyt, niin sit kun on suppari siellä, niin pääsis mukaan jotain passoaaltoja tänne.
tänne sisälle. Joku aivan random kaiuttimet. En tiedä mikä ne on jo. Ei oo kyllä vissiin biltamalaiset kumminkaan. On ihan hyvän kuuloiset. On biltamalaiset oikeasti yllättävän hyvät. Totta kai kun oikein luja alkaa soittamaan, niin kyllä ne ehkä vähän rätisee, mutta en mä nyt niin lujaa soitakaan niitä. Ja joo, se olisi aika lailla siinä. Clank. Lokari on maalattu kilikolilla. Sitä ei oikein satu edes huomaamaan. Siinä ei ole mitään sävyeroa. Voi siinä tietysti ehkä pieni olla, mutta siinä on myös tämmönen pieni mandariinipinta, jonka huomaa sit kun katsoo lähempää. Mutta ei, kyllä tosi hyvin on maalattu. Vähän on tosta lähtenyt maalia. Ei haittaa mitään. Ja on aito RS-spoileri. En tiedä onko Cosworth. Ei vissi ole mikään Cosworthin spoileri. Siinä lukee kumminkin täällä alla joku Ford RS. En mä sit tiedä onko se Cosworthin spoileri vai mikä se on, mutta Ford RS lukee siellä alhaalla. Tää on mun mielestä ylikiva ominaisuus ja jokaisessa autossa pitäisi olla tää. Hei, melkein unohtu. Tärkein. Pop the hood. Oi. Siinä se ois. 2 litran DOHC. Dokkikone ruisku. näkyy isolla siinä. Se on ihan hyvässä kunnossa, siinä ei ole mitään räpellyksiä tehty. Ainut mitä silloin on tehty on laitettu isommat suuttimet. Mutta mä sain ne oikein alkuperäiset matkaan, niin ei siinä oikein, ei se nyt oikein haittaa, että siellä on semmoiset isommat suuttimet. Totta kai se varmaan kuluttaa enemmän bensaa, eikä tuo yhtään sen enempää tehoa, mutta onpahan sellaisekin. Ja tarkkasilmäiset ehkä huomaa, että tässä on nyt joku vähän vinossa. Niin kyllä, tuo lukkopelti tossa on vinossa. Ja tää on kolaroitu tää auto. Mutta ei onneksi pahasti. Tää on nimittäin valopylvääseen osunut tää lokari. Tai tää kylki tässä. Ja tää on mennyt vähän ruttua ja siellä on joku iskari mennyt huonoksi ja tukivarsia ja jotain tällaista. Ja tää on jouduttu uusia kokonaan. Täällä on kans jotain ihania paikkausjälkiä. Oi, nehän on pehmeät. Joo, ei kosketa niihin enempää. Mut joo, se on kuulunut uusia. Ja tää lukkopelti on kans mun mielestä vaihdettu, vai onkohan suoristettu vaan. Mut se huomaa ainakin siitä, että täällä on tehtaan sauma. Ja täällä on tämmöstä vähän tuoreempaa maalia. Ja sitten ei oo ollenkaan saumaa. Eli se on hitsattu uusiksi, sitten se on hiottu tolleen tasaiseksi ja vedetty kilikolilla päälle. Täällä on vähän tämmösiä holkkeja noissa lampun välissä, että se pysyisi sit kohillaan ja saisi kiinni. Mutta en tiedä mikään täällä ei heilu ja kaikki on jämptisti kiinni, syylarikin on ja kaikki niinku toimii. Niin mikäs siinä? Ihan varmasti on vedetty linttaa. Tää on pelkällä nuorisolla ollut tää auto. Ja tulee saamaan multakin vielä linttaa ihan varmasti. Hiekkatiellä ja lumessa ja missä nyt ikinä meneekin. Semmonen vapariputsari pitäisi tähän kyllä hommata. Tuossa sais vähän imuääniä. Ja joku sais mulle kertoa, jos tätä videoa myös katsoo kukaan, ihan sama kattoako vai ei, mutta joku sais kertoa mulle, että mikä ihme on tää boksi. Miksi tässä on 2 tällaista boksia? Täällä on ilmansuodatin, joo. Ja tuolta se ottaa ilmaa tuolta alta. Mut mikä tää on? Miksi tässä on tällainen jäätävä boksi? Miksi? Sais mulle kertoa. Ja tämähän vuotaa vähän öljyä tää kone, että tonne maahan tulee aina muutama pisku silloin tällöin. Nyt siellä on vaan tommonen pikku pisara tullut maahan. Mutta ei sen niin rajusti sitä voida kumminkaan, onneksi. Voi olla, että siellä on toi öljypohjan tiiviste vähän huono, koska se on koko öljypohja ihan märkä, mutta ei se nyt muualta oikein oo mitenkään märkä. Joo, voitais vähän soundcheckia tehdä. No niin. Oi kun kehrää hienosti.
asianmukaiset soundit. Kunnon tykki. Se olisi semmonen video tällä kertaa ja tykkää ja kommentoi jotain hauskaa ja tilaa vaikka kanava, jos oikein haluat. Tästä autosta tulee varmasti lisää videoa ja sit kun kortti tulisi jo talvi on, niin ihan varmasti vedetään lintta. Tai linttavideo tulee ja ruuvausvideo. Et kyllä tässä on vähän tekemistä, ei tää mikään täydellinen auto. Mut vuosi leimaa, kova pohja, mä oon sitä vähän nostellut tunkilla. 2 parit vanteet tuli tän lisäksi ja semmonen vehjä. Nähdään ensi videossa, se olisi mörö.